Oikein mukavaa, että löysit tänne meidän YouTube-kanavalle. Ihan alkuun käydään läpi, että mikä tämä Tomenius.fi-koulutus oikeastaan on. Elikkä päätuote, mitä me tehdään, niin on ajoneuvoteippaukset ja mainonta nimensä mukaisesti. Me tehdään ajoneuvoteippauksia ja mainontaa, printtiä, digiä. Mutta nyt tämä konsepti, mitä me lähdetään tekemään, tämä koulutuspalvelu, niin pohjautuu tähän YouTube-kanavaan, jossa me tullaan julkaiseen säännöllisin väliajoin Adoben eri ohjelmista videoita, joissa kerrotaan tietyn ohjelman käyttöniksejä ja käyttömahdollisuuksia. Ja lisäksi käydään läpi, kuinka näitä Adoben ohjelmia voidaan yhteiskäyttää. Nämä videot, mitä täällä julkaistaan, on pelkkiä pintaraapasuita näihin ohjelmiin, mutta meidän kautta voi myös ostaa pidempiä videoita, joissa paneudutaan sitten syvällisemmin johonkin ominaisuuteen tai kokonaiseen ohjelmistoon. Lisäksi meidän kautta on mahdollisuus ostaa kursseja, jotka on sitten järjestetään joko verkossa tai sitten ihan paikan päällä, siellä missä koulutus halutaan, että järjestetään. Lisätietoja näistä palveluista löytyy osoitteesta www.tomenius.fi tai meidän Facebook-sivulta tomenius.fi. Eli mikäli on kysyttävää tai jotain jäi epäselväksi, ota yhteyttä, autamme mielellämme. Ei muuta kuin odottelen ensimmäistä videoa.